Tehdään liuos uraanin määrittämistä varten voltametrilaitteeseen. Ensin punnitaan vaa'alla tarkka määrä kloraniliinihappoa. Kun ainetta punnitaan, käytetään lasista punnituslaivaa. Tämä punnitseminen on tarkkaa hommaa, että saadaan just oikea määrä. Kun ainetta on oikea määrä, kaadetaan kloraniliinihappo punnituslaivasta mittapulloon. Tämä punnituslaiva huuhdellaan puhtaalla vedellä mittapulloon, jotta sinne saadaan kaikki aine talteen. Sen jälkeen mittapulloon lisätään hieman puhdasta vettä ja liuotetaan kloraniliinihappo. Tämä happo liukenee huonosti, joten liuosta sekoitellaan vorteksilla, jolla saa nopean ja tasaisen sekoituksen. Tätä myös lämmitetään hieman, jotta kloraniliinihappo liukenisi paremmin. Vihdoin kun kaikki jauhe on liuennut, niin mittapullo täytetään puhtaalla vedellä merkkiin asti, että saadaan juuri halutun pitoista liuosta. Lopuksi uraaniliuos kaadetaan elektrolyytille tarkoitettuun säilöpulloon ja pulloon merkitään liuoksen valmistuspäivämäärä. Mitä sä haluaisit nähdä seuraavaksi meidän labrasta? Kerro tuolla kommenteissa.